niin hauska päivä, mä saan lisää aikaa. Hyökkäykseen. Mä en pääse oveen. Olen mustila. Joku päivä tehdään Kristin kanssa tämmönen FMA-video. Joo. Ja me kuvataan se mun käynnissä. Hyvä idea. Tulkaa auttamaan, ja nyt saan tietenkin. Ja Haru. No, mä en mahu siihen. Ei haittaa, me vedetään silti. Tehdään yllätyshyökkäys. Okei, hyvä idea. Mä oon turvassa! Jei! Mä en sitä jos tulla täältä ulos. Kyllä sen on pakko tulla syömään joku päivä. Täällä on omeloita! No mä tiedän. Se kuuli koko jutun. Kyllä mä ne vaan täältä syödä. Edes minä en saisi semmoisia. Vaikka haisenkin Siellä on pää, puhuva pää. Olevan kanssa. Ja täällä on hirtetty rotta. Me manaamme sinut. Hospotipomiloi, hospotipomiloi, hospotipomiloi. Hospotipomiloi. Nyt mä sanon sen. Niin osaat. Hospotipomiloi. Hospotipomiloi. Minun virtaaseeni. Minne se on hävinnyt? Voi ei. Sinne kirottu. Kirottu hahka. Se oli mun kokis. Hei, nyt mä en osaa. Kirottu hahka. Se oli mun kokis. Mikä se oli? Haru. Hospotipomiloi. Se oli mun kokis. Saanko mä tappaa sen? Kyllä saat. Ei sun kokis. Se on mun kokiseni. No meidän kahvit. Ei meidän kahvit. Hei. Sitä on. Kahvit ja kokikset ja peruna. Jos mä olisin saanut sen perunan. Olen musta. Olen mustilainen. Otetaan tähän jotain tukkeeksi, niin, niin se ei tähän sieltä ollenkaan pois ja me voitetaan. Niin. Olen maisvakesin murhaaja. Maria Rossin pahin Hiippari. Ei sen omenan puoli. Omenia ei saa jättää hukkaan. Mun Kokis. Mun kahvin! No mun kahvin! Moi. Ja mun aamukahvi! Sinun takia minut pidätettiin! No sit vaan. Sen takia minut pidätettiin! Aika lähellä näkyy muuten oikein Sen siltä. takia minut pidätettiin hauskaa! Turpakin! Sen takia minut pidätettiin aamukahvipöydästä! En saanut kahviani! Toi ei juonut liikaa kahvia! Hospotipomiloi! Hospotipomiloi! Mietisikö ne vuoden? Ihme hospotipomiloi! Onko mökkiöterhe? Haru! Siitä tuli mökkiö! Käytä voimiasi! Muutu luutnantti H2 ja Minä käytän voimaa! Kirjaa hyvä! Hänellä on FMAta!